jääkiekko pelaaja on ja opiskelu ja jääkiekko sopii hyvin yhdessä, kun jaksaa keskittyä joka päivä ja haluaa mennä eteenpäin molemmissa asioissa. Molemmat on niinku, se on juttu. Tulevaisuudessa haluan pelata jääkiekkoa täällä Oulussa. Olis mennä mahdollisimman pitkälle ja saada sitä työn. No on se iso asia, että tutkinnon pääsee läpi, että on se jääkiekko rajalkeista vielä niin suunnitelmia, että pääsis töihin. Se ei kuitenkaan kestä siihen 59 asti, että on sitten senkin jälkeen kyllä.